Lyhyt opas Vasan Teleport Skippiin CM-layoutissa tai Full Layoutissa. Tavoitteena on käydä huoneessa, herättää Vasa, sitten juosta ulos huoneesta ennen teleporttaamista skipaten sen ja mennä takaisin sisään. Pari asiaa alkuun. Spam-klikkaa aina vasemmalta tiileltä oven yläosaa, jotta ovesta kulkiessa kamerakulmasi vaihtuu niin, että alat heti juoksemaan. Merkatulla Teleport Skip-tiilillä pysytään yksi tick paikoillaan ja sitten juostaan ulos. Kyseessä Tick Perfect tekniikka, eli jos menetät tickinkin, ei skippi toimi kuten videossa näkyy. Ja vielä hidastettuna skippi ilman tekstejä. Spam-klikkaa oven yläosaa, juokse skip-tiilelle, ole siinä yksi tikki paikoillaan, juokse ulos ja mene takaisin sisään kun näet tulen. Jos kuset ajoituksen eikä Vasa ala, kokeile mennä edestakaisin Teleport Skip-tiilen ja 6 tiilen väliä, valmiina juoksemaan lopetustiilelle tulen taakse. Ei muuta kuin iso GL Vasan skippailuun.